No niin, Proto-Jesaja-luento on lopultakin pakistu ja nyt on aika vetää loppuyhteenveto ja pohtia tätä koko huimaa Proto-Jesajan kirjaa. Tuossa näette myöskin siinä on tätä kirjallisuutta, tärkeintä kirjallisuutta, mitä olen tässä käyttänyt. On muutakin kirjallisuutta, mutta nämä on olleet tämä pääasiallinen aineisto, jota olen käyttänyt. Ja lähdetäänpä liikkeelle Jesajan teologiasta. Jesajan kirjan tärkeä juonne on tuomioprofetia. Jumala odotti Israelilta oikeita tuomioita ja oikeudenmukaisuutta, mutta sen sijaan he olivat harjoittaneet vain mielivaltaa ja saaneet aikaan katkeraa valitusta, kuten Jesaja 5 viinitarhalaulu toteaa. Jesajan kirjan yhteiskuntakriittisissä ja eettisissä profetioissa arvostellaan suorin sanoin korruptiota ja vallanpitäjien itsekkyyttä, mikä aiheuttaa kansoille suunnattomia kärsimyksiä, niin silloin kuin nykyäänkin. Jesajan tuomion pasuuna vaatii heiltä ehdotonta oikeudenmukaisuutta. Jesajan ajan uhriuskonnossa ihminen saattoi pitää itseään hyvinkin hurskaana vain siksi, että uhrasi paljon. Eli siis saattoi härskisti varastaa ja riistää köyhiltä suuren määrän omaisuutta ja sitten uhrata siitä pienen osan Herralle ja sanoa, että olenpas minä kauhea, hurskas ja hyvä ihminen. No, tässä kaikessa Jesaja kritisoi heitä ja vaatii ihan toisenlaista hurskausihannetta kuin mihin he olivat tottuneet. Tässä kaikessa Jesaja seisoo vahvasti muiden raamatun tuomioprofeettojen joukossa. Yhteiskunnallinen oikeudenmukaisuus on yhä ajankohtaista. Yhä on kieroja, korruptoituneita ja itsekkäitä hallitsijoita, jotka tapattavat suurissa sodissa surutta niin vieraiden maiden kansalaisia kuin omia kansalaisiaankin. Suomessakin on paljon johtajia ja päättäjiä, jotka etsivät vain omaa parastaan. Tai sitten on olemassa sellaisia laiskoja johtajia, jotka eivät pidä yllä oikeudenmukaisuutta ja näin päästävät vääryyden valloilleen. Niinhän sitä on sanottu, että paha saa vallan, kun hyvät ihmiset ovat vaiti. Meidänkin maailmassamme rikkaat rikastuvat ja köyhät köyhtyvät. Sama rakennemuutos oli käynnissä Pohjoisvaltakunnassa Hosea ja Aamoksen aikana ja Etelävaltakunnassa Miikan, Sefanian ja Jesajan aikoina. Köyhät unohdetaan ja he jäävät rikkaiden jalkoihin. Leikkauslistat leikkaavat aina heikoimmilta eniten. Ja mieluimmin lakkautetaan vaikkapa 100 perustyötä tekevien työpaikkaa kuin yhden isorahaisen johtajan palkka. Onko oikein, että että on ylipäänsä ihmisiä, joiden omaisuus vastaa Suomen valtion budjettia tai monikertaisesti enemmän? Tai onko oikein, että on ihmisiä, jotka tienaa vuodessa miljardeja, kun köyhimmät tienaa sen suurin piirtein 100? Onko oikein, että joku saa 10 miljoonaa kertaa enemmän kuin toinen? Onko joku 10 miljoonaa kertaa arvokkaampi ihminen kuin toinen? Jesajan kirjan mukaan ei ole. Vanhoissa uhriuskonnoissa, jollainen Israelinkin uskonto oli, ihminen saattoi ylpeillä myös hienoilla uhreillaan ja hurskailla teoillaan siellä hartauden harjoituksessa. Mutta samanaikaisesti sortaa köyhää, elää itse varmana ja katsoen kaiken elämässään omaksi ansiokseen. Hän saattoi jopa ajatella elättävänsä Jumaliaan uhreillaan. Tämä johti uskonnollisuuteen, jota hallitsi ylpeys. Jo Aamoksen 6. luku puhui ihmisen itsevarmuutta ja ylpeyttä vastaan, mutta hänellä nuo asiat olivat erottamattomasti kytkyssä yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden kanssa. Ylpeys on väärin siksi, että se johtaa yhteiskunnan huono-osaisten kaltoinkohteluun. Jesaja vie kuitenkin ylpeyden kritiikin aivan uudelle tasolle. Jumalan suuruus murskaa kaiken inhimillisen ylpeyden ja koreilun, jossa luotetaan omiin voimiin ja mahdollisuuksiin eikä Jumalaan. Ylpeys onkin nyt väärin siksi, että se johtaa Jumalasuhteeseen, jossa ihminen kuvittelee elävänsä omassa varassaan ja olevansa mahtava ja suuri. Tästä johtuen hän ei luota Herraan, vaan hankkiutuu erilaisiin suurvaltapoliittisiin liittokuntiin.
luottaa aineelliseen hyvään eikä Herraan. Ylpeys ei ole enää väärin tässä vain siksi, että siitä seuraa pahaa, kuten Aamoksella, vaan ylpeys on väärin siksi, että ylpeys on jo itsessään pahaa. Se on jonkinlainen suorastaan ihmisen perussynti. Se estää ihmistä näkemästä Jumalan suuruuden ja ohjaa ihmiset luottamaan omaan voimaansa ja nokkeluuteensa. Se estää ihmisiä näkemästä Jumalan hyvyyden ja armollisuuden ja saa ihmiset pitämään kaikkea elämänsä hyvyyttä omana ansionaan. Jesaja kääntää asetelman täysin päälailleen. Nyt oleellista onkin Jumalan suuruus, riippumattomuus ja ihmisen pienuus. Heikkona ihminen tarvitsee Jumalan apua eikä päinvastoin. Siksi ylpeys on jo itsessään väärin. Oikeaa jumalasuhdetta hallitsee siksi nöyryys, jossa ihminen tunnustaa oman pienuutensa ja riippuvaisuutensa Jumalastaan ja antautuu Jumalan johdatukseen. Silloin Jumala tulee alas esteettisuudessaan ja kohtaa ihmisen kuin isä tai äiti lapsensa. Jumala on meidän kanssamme. On merkittävää, että vaikka Jesajan kirjassa luvataan jonkinlainen kuninkaallinen pelastajahahmo, hänestä ei koskaan käytetä sanaa kuningas. Israelin kuningas voi olla yksin vain Herra. Tällä Jesaja kuvaa Jumalan suuruutta ja valtaa. Kun ylpeys murtuu, astuu tilalle oikea jumalasuhde, jota hallitsee nöyryys. Herralle uskollisina he turvautuvat yksin häneen, Israelin pyhään. 10.20. Me emme ansaitse mitään tai voi vaatia mitään, me voimme vain saada lahjaksi ilman omaa ansiotamme. Jumalasuhteen keskukseen nousee uhritoimitusten paikalle luottamussuhde Jumalaan, mikä enteilee jo tulevaa, jossa ihmisen ja Jumalan suhde on ennen kaikkea tämä luottamussuhde, usko. Lakatkaa jo luottamasta ihmiseen, vain kevyt elämän henkäys hänellä on sieraimissaan. Mikä hän on, mihin hän kelpaa? 2.22. Ellette usko, te ette kestä. 7.9. Joka uskoo, ei horju. 28.16. Jos te käännytte ja pysytte levollisina, te pelastutte. Hiljainen luottamus on teidän voimanne. 30.15. Vanhurskauden hedelmänä on oleva rauha. Siitä kasvaa levollinen luottamus, turvallisuus, joka kestää iäti. 32.17. Ahaksen synti ei ole siinä, etteikö hän uskoisi Herraan, vaan se on siinä, että hän ei luota Herraan. Siis Ahas kyllä uskoo Herraan, mutta hän ei luota Herraan. Hän ei pane toivoaan yksin Herran varaan. Toisaalta tosin on hiukan epävarmaa, onko tämä puhe uskosta absoluuttisessa merkityksessään saatu Jesajan kirjaan vasta deuteronomisteilta ja onko se myöhäistä lisäystä vai päinvastoin. Mutta siinäkin tapauksessa, että se on saatu deuteronomisteilta, niin Jesajan kirja hioo tämän ajatuksen uskon luottamuksesta absoluuttiseen loppuunsa asti. Tässä kylvetään ne siemenet, joista kasvaa kristilliseen uskoon ja luottamukseen perustuva jumalasuhde. Ajatus Jumalasta isänä ja jumalasuhteen toteutuminen nöyryydessä ja uskossa yhdistävät Jesajaa niin tulevan ensimmäisen käskyn sisältöön kuin Jeesukseen. Jesajalle Jumala on ennen kaikkea pyhä ja tuonpuoleinen. Hän hallitsee ja ohjaa kaikkea suuruudessaan ja majesteettisuudessaan. Jumala on korkeuksissa, mutta kuitenkin lähellä. Tämä jännite on keskeinen läpi koko Jesajan kirjan. Jesajan kirjaa hallitsee kaava, siis tätä loppumuotoa hallitsee kaava, jossa ensin kuvataan syntiä ja tuomiota kauhein traditiosta kerätyin kielikuvin, mutta sitten lopuksi aina ajatellaan kaiken päättyvän hyvin. Vaikka maailma on täynnä kärsimystä ja epätoivoa, niin lopulta Jumala aina armahtaa luotujaan ja tuo heille pelastuksen ajan. Tämä ajatus selittää Jesajan kirjan omituisia tuomiojulistuksen keskeltä esiin pompsahtavia pelastusjulistuksia. Tämä ajatus synnistä ja armosta palautuu tuskin historialliseen Jesajaan. Ne syntyy yhdistettäessä traditioita tuomiosta ja pelastuksesta.
Jesajan kirjan pelastusjulistuksissa julistetaan paljon tulevasta Messiasta ja hänen ajastaan. Jesajaa onkin syystä sanottu vanhan testamentin evankelistaksi. Ja Jesajahan on myös yksi kirkkokäsikirjassa siteeratuimpia tekstejä ja ehdottomasti kaikkein siteeratuin vanhan testamentin kirja ja on varsinkin adventin ajan profeetta. Jesajan kirja kuvaa pelastusta kolmella eri tavalla. Pelastusorakkelissa aloitetaan sanoilla älä pelkää ja julistetaan sitten pelastus, älä pelkää kansani, Sion, älä pelkää Assyriaa. Pelastuslupauksessa Jumala lupaa apuaan ja suojelustaan. Sionin kansa, sinä joka asut Jerusalemissa, sinun itkusi aika on ohi. Ja sitten on pelastusjulistus, jossa julistetaan Jumalan suuria tekoja, jotka tuottavat pelastuksen. Sinä päivänä Herra antaa versonsa nousta maasta kalliina ja ylevänä. Pelastusjulistus saa toisinaan Messias-ennustuksen muodon, vaikkapa tarkastelussa luvussa 9 tai luvussa 11. Pelastuksen lupauksissa tärkeä kysymys on, edellyttävätkö ne jo Deutero-Jesajan julistuksen vai eivät. Julistus, joka ei edellytä Deutero-Jesajaa, saattaa palautua profeetta Jesajalle. Jesajan kirjalle omintakeinen pelastusjulistuksen tapa on julistaa puhdistavaa rangaistusta, joka pelastaa kansansa ikään kuin kärsimyksen kautta. Minä puhdistan sinut niin kuin hopea puhdistetaan, kuin lipeällä minä irrotan sinusta kaiken kuonan. Minä teen tuomarisi sellaisiksi kuin he alkuaan olivat, ja neuvosmiehesi sellaisiksi kuin he olivat muinoin. Ja niin sinua taas kutsutaan vanhurskauden linnaksi, uskollisuuden kaupungiksi. Minun oikeuteni lunastaa Sionin, minun vanhurskauteni sen asukkaat. Jesajan kirjassa tuomio ei koskaan ole kaiken loppu, vaan tuomio on aina uuden mahdollisuuden alku. Osa Jumalan hyvyyden kuvausta on niin sanottu Sion-teologia, jossa korostetaan Jerusalemin temppelin merkitystä Jumalan asuinsijana maan päällä. Temppeli on paikka, jossa Jumala konkreettisesti asuu tässä maailmassa. Temppeli on pyhä ja Jumalan erityisessä suojeluksessa. Tästä seuraa myös se, että Jerusalem on valloittamaton kaupunki, ja sen asukkaat saavat elää turvallisin mielin huolehtimatta suurvaltapolitiikasta, liittokunnista ja sodista. Ajattelutapa ei ole Jesajan keksimä, vaan se on syntynyt jo ennen häntä temppelin ja sen virkamiesten teologisissa pohdinnoissa. Jesaja käyttää tätä vanhaa ideaa ja soveltaa sen kuohuvaan aikaansa. Juudan ja Jerusalemin ei pidä pelätä Syyrian ja Israelin hyökkäystä ja Jerusalemin piiritystä, eikä hakea suojaa Assyrialta tai Egyptiltä. No, mitä tapahtuu? Aahas tekee juuri näin ja päätyy Assyrian vasalliksi. Sitten Hiskia kapinoi, jälleen kerran profeetta varoittaa liittoutumisesta Egyptin kanssa. Avoimeksi jää, kannattiko Jesaja kapinaa sinänsä vai vain liittoutumista Egyptin kanssa, vai suositteliko hän tyytymään vasallin asemaan. Sion teologialla on kauaskantoisia seurauksia. Se on saanut myöhemmät profeetat ja varhaiset kristityt korostamaan Jerusalemia lopun aikojen ratkaisutapahtumien näyttämönä ja Israelin kansan symbolina. Tältä pohjalta nousee myöhempi israelilaisten kaipuu takaisin Israeliin ja se sionismi, joka heidät lopulta palautti maahansa. Samalta pohjalta kumpuaa myös kristillinen Israelin ystävät liike, kristillinen sionismi. Me elämme nykyään hyvin samankaltaisessa tilanteessa kuin kuningasajan lopun profeetat. Toisaalta on niitä, jotka korostavat Israelin ja Jerusalemin erityisasemaa. Toisaalta on niitä, jotka korostavat tuomioprofeettojen julistusta, jonka pohjalta Israelin ja Jerusalemin voidaan katsoa menettäneen lopullisesti erityisasemansa. Jesaja on jossain siinä puolivälissä. Hän tunnustaa Jerusalemin merkityksen ja Israelin erityisaseman, mutta ei kuitenkaan hyväksy minkäänlaista yhteiskunnallista eriarvoisuutta tai ylpeää luottamusta omiin sotavoimiin. Saattaa tosin olla, että se ankarin tuomioprofeetta ei ole itse Jesaja, vaan joku toinen hänen aikalaisensa, tuntematon tuomioprofeetta. Jesajan lopullisessa muodossa nämä kaksi on kuitenkin yhdistetty saman kolikon eri puoliksi.
Jesajan kirjan edetessä Deutero-Jesajaan ja varsinkin Trito-Jesajaan muut kansat aletaan nähdä osana Jumalan pelastussuunnitelmaa tavalla, jossa Israelin erityisasema murtuu ja lahjoitetaan kaikille Herraan uskoville. Nyt kaikki kansat ovat tasaveroisesti Jumalan lapsia ja hänen siipiensä suojassa. Jos otamme tämän teologian vakavasti, sillä on seurauksia niin kristilliseen Israel-innostukseen ja Israelin siirtokunta- ja sotapolitiikkaan kuin kristilliseen antisemitismiinkin. Voisi kai sanoa, että sen enempää Jesajan kirjassa kuin kristinuskossa ei enää ole juutalaista ja pakanaa, vaan kaikki ovat Jumalan lapsia, joille Jumala tahtoo tuoda rauhan ja hyvinvoinnin. Jesajan kirjan ajatuksessa pelastuksesta korostuu se, että Jumala on koko luomakuntansa pelastaja, siis omiensa, mutta myös kaikkien ihmisten ja jopa eläinten ja koko tämän aineellisen luomakunnan. Minua pistää silmään Jesajan vahva keskittyminen yhteen ainoaan Jumalaan Jahveen ajalla, jolloin monolatria ei ollut vielä edes itsestäänselvyys. Jesajan tradition on täytynyt olla vahva myötävaikuttaja keskittymisessä palvelemaan yksin Jahvea. Tässä suhteessa Jesaja ja kuningas Hiskian uskontoreformi kuuluvat vahvasti yhteen. Ja tässä Jesaja on myös pian muotoutuvan deuteronomisen liikkeen edelläkävijä. Monolatria muuttuu sitten monoteismiksi Deutero-Jesajan julistuksessa. Näin Jesajan kirja on myös monoteismin tiennäyttäjä. Jesajan kirja tunnetaan monista messiasennustuksista. Väitöskirjassani osoitin, että deuteronomistit loivat Naatanin lupauksessa ajatuksen Daavidin dynastian ikuisuudesta vasta dynastian luhistuttua ja sitten holvasivat historiateoksensa täyteen näitä viittauksia. Historiateosta ei syyttä kutsuta varhaisemmiksi profeetoiksi, mutta Jesajan kirjallakin on oma ratkaiseva roolinsa prosessissa. Väitöskirjassani koetin osoittaa, että jo Daavidista alkaen Daavidin dynastia on koettu Herran valitsemaksi. Näin dynastian ikuisuus on Naatanin lupauksessa jo sen varhaisimmassa muodossa implisiittisesti rivien välissä, vaikka vasta deuteronomistit sanoittavat sen eksplisiittisesti ihan konkreettisin sanoin. Siinä välissä ja jälkeen on Jesajan kirja. On mahdollista, tai ei ainakaan mahdotonta, että jo Jesaja olisi tulkinnut asian niin, että Jumala on nostava kansalleen paremman daavidilaisen hallitsijan kuin Aahas oli. Tätä painotusta oltaisiin edelleen vahvistettu Iskian ja Joosian aikoina, joita olisi pidetty näinä luvattuina messiashallitsijoina. Ja kun deuteronomistit saivat viritettyä messiasennustuksen, viimeistään silloin Jesajan kirja ilmaisee deuteronomistien kehittämän, mutta implisiittisesti ilmaiseman kehittää deuteronomistien kehittämän messiasodotuksen täyteen kukkaansa ja ilmaisee sen eksplisiittisesti. On myös mahdollista, että juuri Jesajan kirjan messiasennustukset ovat niitä, joiden kautta messiasusko kypsyi täyteen kukkaansa. Tässäkin suhteessa Jesaja on merkittävä kristinuskon edelläkävijä ja tien raivaaja. Jesajan kirja ei suotta ole Raamatun ylivoimaisesti siteeratuin vanhan testamentin kirja ja kirkkovuoden liturgisissa teksteissä se suuri vanhan testamentin kirjojen suosikki. Näin proto-Jesaja-luento on tullut päätökseen ja vielä palaamme jossain vaiheessa sitten, jahka saan nämä valmiiksi, niin siihen Trito-Jesajaan ja sitten siihen Jesaja-apokalypsiin. Näin Jesajasta näemmä saa irti hyvin suuren määrän erilaisia luentoja. Mutta näin kiitän teitä kiinnostuksesta ja seuraamisesta ja päätän tämän proto-Jesaja-luentoni tähän. Kiitos teille ja hei hei.